Morjesta. Mikäs miehellä, minkäs sai liikkeelle? No mulla toi selkä meni tuossa viikko sitten, se on ollut aika kipeänä tuossa veljen kanssa. Vähän juteltiin, niin se mennessä se voisi olla välilevyn pullistuma, niin vähän mietin, että tulee vähän tarkka katsomaan, että mikä siinä voisi olla vielä sitten. Niin just, joo. Tuo voi olla aika huolestuttavaa tuolla, jos ei ole ennen ollut tuommoista kovaa selkäkipua ja jos tuntuu pahenevaa ja sitten vielä jos tulee läheisiltä vähän tuommoista pelottavaa tietoa sit noista. Niin. Mut me pystytään aika luotettavasti muutamilla testeillä ja kysymyksillä niin selvittää, että poissulkee, että ei ole mitään tuommoista vakavaa selkäkipua kyseessä. Et voidaan niitä lähteä testaamaan, jos tuntuu hyvältä. Joo, sehän voisi olla ihan hyvä vähän katsella, että mikä siinä on. Niin kuin sitten. Joo. No, ja sitten voit tuoda sitä päätä alaspäin. Niin kuin tosta. No joo, noiden testien perusteella ja mitä kyselin sulta, niin ei ole kyllä mitään viitteitä siitä, että olisi mitään vakavaa tässä kyseessä, että vaikuttaa hyvin paljon tämmöiseltä hyvänlaatuiselta selkäkivulta. Okei. No se on ihan hyvä, kun ei sitä välilevyä ei ole sitten kuitenkaan. No joo, kyllä tämä enemmän semmoiselta hyvänlaatuiselta selkäkivulta vaikuttaa, että mitkä menee yleensä siinä 3 viikossa ohi. Okay. Yleensä viimeistään 6 viikossa, niin nämä kyllä sitten niin kuin rauhoittuu. Okei, mites nyt kun se on kuitenkin kipeä ja tuo liikkuminen on vähän, niin mitäs mä voin onko tällä tehdä mitään, onko mä sitten ihan lepäile vai? No joo, se on tietysti luonnollisesti tulee semmoinen olo, että haluaisi tavallaan suojella ja pitää paikallaan, mutta tiedetään, että nämä paranee kaikista parhaiten sillä, että koittaa vaan arjessa niin toimia normaalisti semmoisesta kohtuullisesta kivusta huolimatta ja pysyy liikkeessä ja luottaa siihen niin kuin paranemiseen, niin ne kyllä sitten niin kuin rauhoittuu. Mutta voidaan katsoa tuossa yhdessä vähän semmoisia liikkeitä, niin huomaat itsekin, että sit se liike voi tässäkin hetkessä tuntua loppuksi ihan hyvältä. Joo, no se voisi olla hyvä, kun ei tässä oikein tiedä, mitä tässä pystyy tehdä. Käydään mennään vaan katsomaan. Okei, joo. Sitten mä haluaisin tietää vähän, että miten sä nostat tommosia niinku kevyitä esineitä. Niin jos mä otan ton refleksivasaran tohon maahan, niin nostan vaan ihan sillain, miten susta itestä tuntuisi luontevalta nostaa. Nostaa tommonen kevyt esine. Joo, harjoitellaan sitten semmoista rentoa selän pyöristämistä. Eli niin lähdetään liikkeelle tämmöisellä, tää on Jeffersonin harjoite nimeltä. Eli leuka tonne niinku rintaa, ihan niinku semmonen mielikuva, että nikamalta lähet sieltä ylhäältä alaspäin pyöristää niitä nikamia. Sitten kun oot siellä ihan alhaalla, noin hienosti pyöristyy, niin sieltä niinku nikamalta alhaalta ylöspäin lähet nostaa selkää takas ylös. Loistavaa. No niin, milläs asialla ollaan liikenteessä? No mulla tää selkä nyt on kipeytynyt tässä viikko sitten ja veljen kanssa vähän juteltiin, niin se sanoi, että siellä voi olla se välilevy, että kannattaa tulla katsoa tänne. Että... Niin, veli sanoi, että voisi olla välilevy. Joo, hänen kanssa vähän mietittiin, että mikä siellä nyt voisi olla. Joo. Ei kannata ihan hirveästi jäädä kuuntelemaan, että mitä muut sanoo. Että se on... No, pullistumatkin on aika yleisiä, että ei niistä kannata sillä lailla huolehtia, että niitä tulee ja menee ja se kipu ei välttämättä kerro ihan niin kuin sitä kaikkea, että mitä siellä on meneillään. Joo. Okei, no, se on kyllä tosi kipeä, että mikä siellä sitten voisi olla?
No niin kuin sanoin, niin että kivun voimakkuus ei välttämättä kerro sitä, että siellä nyt olisi välttämättä mitään kauhean vakavaa, että ei nyt kannata jäädä jumiin siihen kipuun sitten kuitenkaan. Ja me voidaan oikeastaan tehdä tuossa, niin kuin voidaan kokeilla yksi sellainen liike, että huomaat itsekin sitten, että kyllä sä pystyt toimimaan silti, että vaikka siellä jotain vähän kipua tuntuisikin. Okay. Tehdäänkö vaikka semmoinen eteen taivutus, niin mä näytän sulle, miten se tehdään. Joo. Mikäs se? Mennään kokeilemaan. No, eli siitä vaan ja niin lähdet siitä seisalteen, niin lähdet taivuttaa tuosta ylävartaloa sinne eteenpäin. Eteenpäin. Joo. Tämä on se, mikä sattuu tää liike. Joo, ei kipua se vaan on kumminkin, älä välitä siitä. Noin. Mä enempää vittivät tässä. Joo, mutta huomaat, että kyllä se sinne ihan hyvin pystyt toteuttamaan sen kuitenkin. Joo. Ihan hyvinhän se meni. Okei. Näillä sitten. Joo, näillä eteenpäin. Joo, kiitos. Yes. Moi. Moi, Keino. Joo, siis nyt pari kuukautta ollut tää selkä aika kipeä tossa, ei se ole tuntunut niin kuin oikein lähtevän mihinkään. Niin. Mä en tiedä, onko siellä joku vähän isomminkin rikki mennyt sitten vai? Aivan. No joo, tuo on kyllä tollain kun selkäkipu jatkuu pitkään, niin aika huolestuttavaa ja sitten jos vielä tuntuu, että tollain pahenee, niin ei mikään ihme, että huolestuttaa. Mä katsoin, että sä olit lääkärilläkin tuossa käynyt ja lääkärissäkin oli vähän tehty testejä ja katsottu sitä tilannetta, niin vaikutti vahvasti niin kuin siltä, että ei olisi mitään semmoista niin kuin vakavaa selkäkipua. Ja tollain nyt kun on useamman kuukauden jo kipu jatkunut, niin usein siinä käykin niin, että hermosto alkaakin tavallaan niin pitää yllä sitä kipua, että voi olla, että siellä ei niin kuin olekaan semmoista niin kuin kudosperäisesti rikki mitään, vaan niin kuin enemmänkin hermosto alkaa ylläpitämään. Okei. Että siellä ei niin kuin välttämättä olisi sit niin kuin mitään lihasvauriota, vaan että siellä olisi niin kuin jotenkin ylireagointia sillä hermostolta vai? No niin, just näin. Okay. Eli vähän niin kuin semmoinen palohälytin, joka tavallaan reagoi liian herkästi ja alkaa hälyttää, vaikka ei olisi mikään niin kuin, oikea palo tavallaan kyseessä siellä. Niin. Okei. No sehän nyt on silleen ihan hyvä, mutta kun se on kuitenkin kipeä tässä näin, niin mä en nyt oikeasti tiedä mitä sen kanssa tekisi sitten tosta. Joo. No yleensä näissä sitten mikä rauhoittaa sitä hermostoa, niin on semmoinen liike, missä pääsee itse huomaamaan, että semmoinen rento liikkuminen ja selän liikuttaminen niin, auttaa siihen kipuun, niin liikkeen avulla me päästään yleensä näissä aika mukavasti eteenpäin. Että, voidaan katsoa tässä pari liikettä, jos tuntuu hyvältä. Niin. Voidaan me joo. Aika väsynyt ollut. Mä en tiedä, ei mitään punttisaliliikkeitä varmaan. Joo, ei vaan just semmoista ihan hermostolle rauhoittavaa liikettä ja sellaista, että se lähtisi hermosto ja lihaksisto rentoutuu. Niin. Joo, kyllähän se olisi hyvä tälle jotain tehdä tietenkin. Joo, mennään vaan katsoen. Joo. Miltä susta siitä tuntuu pyöristää selkää? No kyllä se sattuu vähän, niin kuin ei oikein tosta enempää uskalla tehdä. Joo, jep. No kokeillaan tosiaan vähän rauhoittaa sitä hermostoa, jos saataisiin sillä vähän rentoutta siihen liikkeeseen, niin voit ottaa kädet siihen omien reisien päälle siihen. Ja aloitetaan sillä, että koeta ottaa ihan rauhassa syvää sisään happea. Ja sitten sieltä ulos puhalluksella, niin jos lähdet tuomaan pikkasen sinne eteenpäin. Joo. No ja sitten takaisin. Ja sieltä happea sisään. Ja sieltä ulospäin. Noin. Ja sisäänpäin. Ja ulos. Huomaatko, tulee vähän joka kerta pidemmälle? Joo, kyllä se vähän alkaa nykyään helpottaa. Kyllä, jatketaan vielä muutaman kerran. Ja sieltä.
Joo. No niin, miltä se nyt tuntuu? No ihan hyvältä. Mä yllätyin, että se tuntui ihan noin hyvältä mennä noilla. Että oli ihan hyvä liike. Joo, ei se yleensä vaadi tässä kohtaa mitään sellaista vahvaa koretreeniä, vaan just sitä, että hermostolle saadaan semmoista viestiä, että ihan turvallista liikkua. Mutta tällä kun selkäkipu pitkittyy, niin mä haluaisin kysyä vielä, että mikä sulla niin kun muuten on niin kun arjessa jaksaminen ja voimavarat, että mitä sun muuten kuuluu? No kyllähän tuossa on ollut tietenkin kaiken näköistä tuossa perhe-elämässä ja töissä vähän raskasta nyt ollut kanssa. Ja sitten kun tää selkä vielä kipeä, niin ei pysty edes toimimaan kunnolla ja sellaisia juttuja. Okay. Kuulostaa aika raskaalta kyllä, joo. Onhan tässä ollut vähän joo. Mutta näissä on semmoinen, että kuitenkin sit selän kannalta hyvä puoli, että sit kun elämä lähtee vähän niin kuin helpottaa, niin sit se selkäkipukin helpottaa yleensä sen mukana. Meillä olisi täällä tosi hyvä psykologi, joka olisi just näihin asioihin kyllä erikoistunut. Et jos tuntuu hyvältä, niin voitaisiin ottaa hänet mukaan tähän hoitotiimiin ja pääsisi vähän juttelemaan näistä asioista ja sitä kautta, jos lähtisi vähän elämä rauhoittuu ja mieli rauhoittuu. No joo, kyllähän se voisi olla ihan sellainen vaihtoehto, että voisin harkita sitä asiaa jo. Joo, tehdään näin. Joo. No niin joo, kerro vaan lisää tilanteesta, mikä sulla nyt on. Joo, siis pari kuukautta ollut kyllä kipeä. Aina vaihtelee, välillä tosi kipeä ja vähän vähemmän kipeä. Lääkärissä kävi mitä oikein osannut sanoa. Mä luulen, että siellä on joku vähän niin kuin pahemmin nyt mennyt rikki. Joo, mä kattelin lääkärin, oli tonne kirjoittanut justiinsa sulta, että siellä on tutkittu jotain ja ei ole mitään vakavempaa löydetty kyllä, mutta eihän tästä tietenkään mitään magneettikuvia otettu vielä, että ei voida silleen niin kuin suoraan todetakaan, että ei olisi mitään vakavaa, mutta ainakaan vielä ei ole mitään niin kuin löydetty, mutta ymmärrän, että huolettaa, minkälainen olo sulla itsellä nyt on ollut tässä. No ei nyt kovin hyvä ole tietenkään ollut. Ei mä oikeastaan mitään oikein uskaltanut tehdäkään nyt tässä. Että ei se nyt vaan mene kunnolla mäsäksi. Niin mä ymmärrän jo, että se huolettaa, kun aina on niinku sit semmosia, että kuulee aina niitäkin tapauksia, että kun sittenkin kipu jää vähän niinku päälle silleen ja niinku kroonistuu. En nyt tietenkään tarkoita, että tässä tilanteessa niinku välttämättä lähtisi kroonistumaan, mutta että tietysti että onhan se mahdollisuus aina olemassa, mutta on meillä niinku, ollaan tässä kohtaa luottavaisin mielin vielä, että saadaan sitä sitten kuntoutettua ja näin. Onko sitä mitään tässä nyt, uskaltaako tässä mitään nyt sitten tehdä ennen kuin saadaan mitään varmoja vastauksia? No kyllä uskaltaa ja tietysti että sillä lailla, että ettei sitä kipua niin kuin, sitten ainakaan niin kuin ilmenisi siinä, mutta että kyllä meillä on niin kuin, että uskalletaan niin kuin lähteä kokeilemaan liikkeitä ja näin, että me voitaisiin vaikka kokeilla semmoista yhtä liikettä tuossa sun kanssa, että miltä se tuntuu, jos vaikka saman tien kokeillaan sellaista ihan siitä vaikka tuolilta istuen, niin semmoista eteen taivutusta, jos hetkeksi nouset ylös, niin istu siihen. Istut on vähän enemmän tilaa siinä, niin jos lähdet siitä vaikka kokeilemaan, että lähdet taivuttaa niin kuin ylävartaloa eteenpäin, niin että miltä se siinä sitten tuntuu. Tuleeko siinä yhtään kipua? Joo, en mä tänne enempää uskalla. Tulee se on tullut sen verran ja kyllä nyt. Joo, sitten ei yhtään enempää, että jos sitä kipua tulee silleen, niin joo. Meidän täytyy varmaan voitaisiin miettiä jotain semmoisia liikkeitä, että missä tulee sitten semmoisia niin kuin pitoharjoitteita, että jos se liike aiheuttaa sit sulle sitä kipua, niin lähdetään ihan vaikka sellaisista, niin ei sitten ainakaan tule sitä kipua sit siinä. Jes, lähdetään miettimään jotain semmoisia. Joo. Joo, selkä nyt on ollut kipeä puoli vuotta, se ei ole enää niin paha silloin kuin se oli alussa. Ja mä lueskelin noista selkäkanavasta tietoja vähän ja se ei välttämättä tarkoita, että siellä on enää mikään rikki, mutta jotenkin kipeä se on ja en mä oikein tiedä, mitä mä tämän kanssa nyt tekisin. Joo. No se on ihan totta kyllä, että selkäkanavalta hyvää informaatiota kyllä
kyllä saa just tämmöisestä vähän pitkittyneestä selkäkivusta ja näin se on, että se ei usein enää tässä vaiheessa tarkoita, että siellä niin kuin selässä mitään rikki olisi, vaan että se on just semmoista enemmän hermoston herkistymistä ja näin. Ja mä katsoin, että se oli tuon kyselykaavakkeenkin täyttänyt ja siitäkin hyvin näkee kyllä tosiaan, että sulla ei semmoista niin kuin tavallaan huolta ja pelkoa ole enää niin paljon varmaan, just kun on tietoakin enemmän tästä niin kuin tämmöisistä pitkittyneistä selkäkivuista, mutta kuitenkin me tiedetään tavallaan, että tarvitsisi niin semmoisia konkreettisia neuvoja ja ohjausta usein siihen liikuntaan, että sitten se tavallaan tilanne lähtee eteenpäin. Kyllä joo, sitä mä oon miettinyt, kun se on vähän epäselvää itselle, että miten mä nyt pystyn tekemään, ettei se pahene ja silleen. Just niin, että se on ihan just sellaisia konkreettiset liikkeet, niin kuin sanoin, jos käteviä kyllä. Niin, kyllä. Joo, mä katsoin tuosta, että sulla on saliharjoittelutaustaa ja muutenkin tuommoista urheilullista taustaa ja mielenkiintoinen olisi niin tavallaan päästä takaisin tavallaan tuommoiseen niin sporttiseen elämäntapaan. Ehdottomasti. Niin, yksi olisi semmoinen, että jos susta tuntuu hyvältä, me voitaisiin lähteä ihan tonne salille, voitaisiin lähteä siellä katsoa yhdessä mitkä olisi semmoisia tähän hetkeen semmoisia turvallisia liikkeitä ja ideana, että sitten niin kuin pikkuhiljaa lähdettäisiin rakentamaan sulle semmoinen niin kuin kokonaisuus, että saliharjoittelu tuntuisi taas hyvältä ja turvalliselta ja muukin tämmöinen niin kuin sporttinen elämäntapa sitten kuntoon. Sehän kuulostaa tosi hyvältä, niin mennään vaan. No niin, loistavaa. Vähän leikkaa sieltä alaspäin. No niin, kerro vaan tilanteesta vielä. Joo, puoli vuotta ollut selkä kipeä ja mä oon sitä lueskellut tuossa selkäkanavalta, ettei siellä välttämättä tarkoita mitään rikki, mutta se kipu nyt on kuitenkin vaan jatkunut eikä se tunnu lähtevän. Mä en tiedä, mitä tässä uskotaan tehdä sen kanssa. Niin, sehän on juuri näin, että kipu on semmoinen, niin kuin, se on semmoinen strukturaalinen niin kuin ilmiö, se on hyvin kompleksinen ilmiö ja että se ei aina tarkoita, että siellä on välttämättä mitään varsinaista kudosvauriota. Että siellä voi olla monenlaista, että siihen vaikuttaa sen fyysisen lisäksi myös henkinen ja sitten ympäristökin ja siellä voi olla myös jotain neuraalikudoksen jotain herkistymää, mikä sitten että se toimii sellaisena niin kuin vähän niin kuin tosi herkkänä niin kuin palohälyttimenä, että se reagoi vähän liikaa sitten ja se aiheuttaa tämmöisiä tuntemuksia. Okei, onko sille sitten jotain, mitä mä voisin oikeasti sitten niin kuin tehdä tässä vaiheessa? Joo, no asiahan on nyt niin, että nyt pitää vaan rohkeasti ruveta taas tekemään asioita, että ei voi jäädä jumiin siihen tilanteeseen, että kyllähän se liike on hyväksi, mutta ei voida liikaa jäädä miettimään sitä, että mitä liikkeitä ja tämmöisiä. Että nyt pitää vaan pysyä aktiivisena ja päästä jotenkin eteenpäin. Eli mä siis jatkan samalla lailla ja sitten se menee ohi jossain välissä vai? Niin juuri näin, että jatketaan niin kuin samaa mallia ja että kyllä se niin kuin, kyllä tämmöistä niin kuin, että tämmöiset yleensä sitten menee niin kuin ohi ajan kanssa, että juuri näin, että miten olet tässä toiminutkin, niin että jatketaan samaa mallia. Selvä juttu. Kiitoksia sulle. Joo, kiitoksia. Jes, moro. No morjesta. Selkä meni joku viikko sitten. En mä usko, että siellä mitään niin kovasti on rikki, mutta se on niin tosi jäykkä. Se on aamuisin varsinkin tuntuu kun heräilee, niin ei oikein mennä lähteä liikkuu kunnolla. Niin justiinsa, joo.
Sattuiko sinne jotain erityistä? Joo, puutarhatöissä olin siellä. Varmaan kumartelin jotenkin hassusti, niin siellä se sitten vähän niin kuin sen jälkeen tuntui oikeastaan, että siellä. Niin just, joo. Se on niin kuin viikon sitten aina tuntunut, just aamuisin edenkin. Aivan, joo. Näähän on semmosia, monesti liittyy sitten jollain lailla tämmöiseen niin kuin sinne kudosten ärtymiseen vähän, mutta nehän sitten niin kuin hyvin menee. Sitten ajan kanssa rauhoittuu kyllä itsestään. Et miten sä oot arkea jatkanut? Kyllä mä ihan normaaleja juttuja yrittänyt tehdä. Että kyllä mä nyt oon kävellyt ja tollasta, mutta en nyt salilla en ole käynyt viikkoa, mutta ja välillä kyllä se haittaa kaikkea vähän, jos yrittää nytkin kumartua just nyt puutarhassa esimerkiksi, niin kyllä se tuntuu nyt tällä hetkellä. Että Niin just, joo. ei ole mitään säteilyä eikä sellaista ollut. Niinpä, joo. No kuulostaa tosi hyvältä, että on arkea jatkanut normaalisti, että sillä parhaiten oikeastaan paraneekin. Yleensä viimeistään 3 viikossa ne rauhoittuu ja näin. Mutta että toki siihen just niin kuin jäykkyyteen, niin meillä sitten niin kuin fysioterapiassa voisi olla sellaisia hyviä liikkeitä, mitkä voisi siihen auttaa ja helpottaa sitä, niin kuin toipuu siitä vähän nopeammin. Ja no sitä mä oikeastaan toivoinkin, että saisi siihen vähän helposti sitä, niin kuin sitä liikkuvuutta niin parannettua siinä tällä hetkellä. No niin, jes. Mennään se vaan. enemmän se on häirinnyt kuin se kipu. Niinpä. Mennään vaan katsomaan. Jes.